Suomen aurinkoinen golfkesä 2018 huipentuu kahden edellisvuoden tapaan Euroopan haastajakiertojen osakilpailuun tänne Vierumäelle. Kuka kuittaa tänä vuonna suurimman siivun turnauksen yhteensä 180 000 euron suuruisesta palkintopotista? 156 kisaan starttaavan pelaajan joukosta ennakkosuosikeiksi erottuvat muun muassa kiertueen kuluvan kauden ykköspelaaja Joakim B. Hansen, pitkään maailmanlistan top 50 viihtynyt ja edellisviikolla Katrineholmissa turnausvoittoa juhlinut Oliver Wilson sekä kahtena viime vuonna Vierumäellä kärkikahinoita kolkutellut Simon Forsström. Eikä kunnon kierrostulosten pitäisi jäädä kenttäolosuhteistakaan kiinni. No Vierumäen Kuukin kenttähän on loistavassa kunnossa. Nyt se on niin kuin oikeastaan nautittavimmissa kunnossa, missä mä oon nähnyt moneen vuoteen, koska greenit on hyvässä kunnossa, ne on aika nopeet ja väylät on hyvin pelattavat ja raffia ei ole kauheasti ollenkaan, kun kaikki tietää minkälainen kesä tässä on ollut, niin ei kukaan tuolla letkun kanssa jaksanut raffista seistä ja alkanut kasvattaa sitä, että kenttä pelaa sellainen suht helppona ja sitten sitä skoorea sieltä paljon tulee pirkkuja kyllä, kun jaksaa vaan kolkutella palloa greenille, kun on hyvät greenit. Ilonen on Challenge Tourin jo jättänyt taakseen, mutta silti menestystä sopii odottaa myös suomalaisilta. Ovathan mukana muun muassa mainion kauden tuurilla pelanneet Kim Koivu ja Kalle Samoja sekä keskiviikon Pro-Amissa kentän poskettomalla tuloksella 13 alle paarin kiertänyt Oliver Lindell. Ja kuten aiemmat vuodet ovat osoittaneet, ennakkosuosikkien takana väijyy jälleen liuta aina yllätysvalmiita haastajia. Vahvasti ainakin nyt oma tunne on semmoinen, että siellä tulee olemaan paljon suomalaisia kärkipäässä. Ja joku näistä kavereista sen voittaa. Että onko se sitten Kalle Same, onko se Roope Kakko, lähteekö Lindeli lentoon tällä viikolla, tuleeko sieltä amatööreistä joku yllättäjä Alex Hietala ja pesee koko porukan. Mutta siltä näyttää, että siellä olisi semmoinen 6-8 suomalaista tulee olemaan siellä top 20, mikä olisi tietenkin kova luku. Ja nämä on tämmöisiä arvioita, mutta nyt kun tuossa on vähän katsellut pelaajia ja vähän tunnustellut, millä olotilalla ne on, niin yllättävän rentoona ja yllättävän tuommoisena vahvana ne on ollut siellä. Avauspäivän ensimmäisessä ryhmissä kotiyleisön katseet kiinnittyivät erityisesti Kalle Samojan ja Roope Kakon edesottamuksiin. Suomalaiset kiertävät kenttää tasatahtiin, kunnes Samoja löytää birdie-vaihteen viimeiselle neljälle väylälle ja päättää kierroksensa 6 alle paarin jaetulla neljännellä sijalla. Oli vähän huono se 14 reikä tein bogi siihen ja ajattelin, että hyvä loppu pitäisi saada. No 15 on aika haastava tuohon sivuvasta se, mikä tänään oli, mutta 170 metriä suurin piirtein ja sai siihen avauksen metriin lyötyä ja siihen birdie ja seuraavaan 3 metriä lähestyminen ja sitten 2 metriä viimeisen vielä hyvä sand save tuosta etubunkkerista. Tavallaan meni pelikirjan mukaan, mutta tietenkin kaikki lyönnit onnistui, mitä siinä niinku neljälle reijälle niinku sattui. Et se oli niinku pelikirjan mukaan, mutta tietenkin täytyy olla tyytyväinen, että sain ne 4 birdie siihen. Kakon kierros tulos 68, 4 alle paarin, jättää vielä vähän hampaan koloon tuleville päiville, mutta silti kelpo asetelmat kärjen haastamiseen. Tulos oli tietysti ihan tyydyttävää, että paljon siinä ei parantamisen varaa, mutta olihan se paljon hyvääkin, että rautapeli toimi mallikkaasti ja lähipeli oli hyvä. Minkälainen oli tänään olosuhde? No aika tiukkaa, että ihan suht napakka tuuli ja kenttä pelaa kovana, että tietysti se lyhentää paljon sitä kenttää, mutta myöskin sitten hankaloittaa vähän greenille tuloa, että green on aika napakoita. Iltapäivästä kilpailun suomalaisrintama vahvistuu entisestään. Antti Ahokas painelee ensimmäistä 12 väylää 4 alle, viimeisellä näistä jopa Eagle on lähellä. Tuulinen 13 väylä ottaa kuitenkin lyöjiltä tänään luulot pois ja myös Ahokkaan on taipuminen päivän ensimmäiseen bogiin. Se on ihan loistava väylä. Yksi parhaimpia minipar nelosia, mitä on pelannut. Nyt kun on vielä edellisvuosiin verrattuna vähän kuivemmat olosuhteet, niin heti jos siinä rupeaa sähläämään greenin ympärillä mitään, niin poki on kortis niin kuin mulla tänään. Että pöydi vaihtui hyvin nopeasti pokiksi, mutta ei siinä voi liikaa itseensä soimata. Että se on haasteellinen väylä oikeasti. Siinä pitää lyödä onnistuneet suorituksia. Lopulta Ahokas on avauspäivän maalissa 3 alle paarin. Kierros kelpaa päättää onnistuneeseen birdie-puttiin. Oli kivasti porukkaa katsomassa, niin sain vähän huudatettua ihmisiäkin tuossa viimeisellä, niin se aina lämmittää omaakin mieltä. Oli vähän siinä parin pokin jälkeen tuossa vähän sellainen seesteinen vaihe, mutta kiva lopetus ja siitä saa virtaa heti huomiselle. Ensimmäisten pelaajien joukossa torstaina kentälle päästetyn Tom Murrayn pohjatulos pitää lopulta läpi koko päivän.
9 paaria, 9 birdia on yhtä kuin 63, 9 alle paarin. Iltapäiväryhmissä kärkeä jahtaa muun muassa Thomas Linard, mutta ranskalaisenkin liito loppuu takaysille. Avauspäivä sujuu siis vähintäänkin yhtä yllätyksellisesti kuin odottaa sopikin. Marin takana kakkospaikkaa jakaa uransa ensimmäisessä haastajakiertueen turnauksessa pelaava italialaisamatöörin Lorenzo Scalise. Nelossiaa jakaa samojen ohella 4 pelaajaa. Iltapäivän etevin oli lopulta Dimitrios Papadatos. Suomalaiset siis avauspäivän jälkeen mainioissa iskuasemissa. Samojen takana kakko jakaa 13 sijaa, Ahokas 26. Muista menestystoivoistamme Kim Koivu avasi turnauksen 2 alle, Oliver Lindell 1 lyönnin yli kentän ihannetuloksen. Paikkaa viikonlopun 2 viimeiselle kierrokselle jahtaa tosissaan 20 suomalaista. Suomen golfin tilanne vaikuttaa tällä hetkellä siis kaikin puolin lupaavalta, myös laajemmassa mittakaavassa. I think it seems like the work that has been done has been good, and I think it's progressing in the right way for a small country like Finland. 2018 I think was a brilliant year so far. I mean, amateur side, we won the team EM for men, which I think is fantastic job from the players and their home coaches. From coming from Division 2 last year and just getting up there, so I thought that was good. We have two guys top 60 in the world ranking. On the pro side, I mean, we have a new European Tour winner in Mika Koronen. We have got Tapio winning the Challenge Tour and also on European Tour now. And on the Challenge Tour now, we have two guys that actually have a good chance to get into European Tour next year. So overall, I think it's pretty good. Vierumäellä kilpaillaan tänä viikonloppuna palkintoeurojen ja ranking-pisteiden lisäksi myös 3 hole-in-one-palkinnosta. Ensimmäinen niistä, räyheä moottorivene, odottaa 7 väylällä avauslyöntinsä kuppiin upottavaa. 15 panokset kovenevat entisestään, holarilla urheiluauton avaimet taskuun. 17 on tarjolla vielä pykälää kevyemmät kyydit sähköpyörällä, mutta tarkkuutta sekin tiijauspaikalta vaatii. Jokaisella pelaajalla on viikonlopun aikana siis vähintään 6 saumaa bonuspalkinnoille, katin selvittävillä tusinan verran. Jos oli turnauksen avauspäivä suomalaisittain aurinkoinen, perjantaina luvassa on vieläkin parempaa. Torstaina tarkkailijan roolissa ollut Kim Koivu painaa nyt heti aamusta kaasun pohjaan ja nakuttaa 6 ensimmäiselle reijälle 4 birdiä. Hienon kierroksen kruunaa viimeisen väylän eagle. Lyötiin, lähdettiin lyömään ihan täysin, että oikein myötäinen oli, että siihen lyötiin pieni draw ja sitten oli jäljellä enää täys pitchi. Itse se saatiin just pysäytty siihen, se on aika haastava lipun paikka, niin saatiin pysäytty siihen, paljonkohan siinä 6 metriä ja suoraan ylämäki putti, että ei ollut mikään älyttömän vaikea putti laittaa sisään. Helteinen päivä Vierumäellä, minkälaista on päättää kierros tuollaisen onnistumisen? Tosi makea, siinä oli jonkun verran ihmisiä kattoa ja kiva ollut tuolla on seurannut jengi yllättävän paljon mun peliä. Olen nähnyt monen muunkin suomalaisen, että se on aina tosi makea pelaa, kun ihmisiä katsomassa. Että hyvä meininki täällä. Koivu 2 päivän jälkeen 9 alle ja parhaana suomalaisena vain 2 lyöntiä kilpailun kärjestä. Puolivälissä ollaan vasta, että onhan tässä vaan paljon golfia jäljellä. Että sama pelikirja on ollut hyvä, että sit pitää vaan toteuttaa. Että pitää lyödä muutamilla väylillä, pitää saada birdit tehty. Pari vitosta nyt on ollut tuuli just oikein niille ja ne on pelannut helpompana kuin yleensä ja niille pitää tehdä birdit ja sitten lyödä fiksusti muilla väylillä. Yksin Koivun ei tarvitse isäntämään kunniaa päätöskierroksilla puolustaa. Antti Ahokas seuraa häntä vain lyönnin perässä, tänään 5 alle paarin. Iltapäivällä kilpailun kärkeä lähtevät jahtamaan seuraavat suomalaiset. Roope Kakko runttaa päivän läpi tuulen ja tuiskun 3 alle ja on puolestaan lyönnin Ahokkaan takana, yhteistuloksessa -7. Avauspäivän parhaan suomalaisen Kalle Samojan päivä sen sijaan lähtee kulkemaan päin pöpelikköä. No aika rankka päivä oli, että ei se oikein lähtenyt missään vaiheessa kulkevaksi heti siihen alkuun 12 löinkin lähelle parvitosella ja tein eagle. Siitä sitten aika paljon huonoja lyöntejä koko ajan ja ei putit uponut, että oli vähän raskasta. Että aika kova tuulihan tuolla oli, että ei se ollut helppo lyödä myöskään lähelle palloja tänään. Että kylläkin pelikaveri naputteli 9 alle aika pitkin hyvin putteja sisään, että kyllä siellä oli hyvä tulos tarjolla, mutta ei ollut mulle tänään. Hankaluudet koettelevat miehen pelihuumoria, mutta eivät lannista. Viimeiselle 4 reijälle vielä kiukulla 2 birdiä ja myös Samojan päivä päättyy punaiselle 1 alle.
Samassa ryhmässä Samojan kanssa ruotsalainen Magnus A. Carlsson löytää hurjan birdivimman. Päivän paras kierrostulos 63, 9 alle paarin, nostaa hänet jakamaan kilpailun kolmossijaa. Samaan nippuun nousee toinenkin ruotsalainen, tänään 7 alle pelaava Johan Carlsson. Kisan kärkeen kiilaa kuitenkin australialainen Dimitrios Papadatos. Kierros tänään läpi 67 lyönnillä ja yhteistulos 11 alle. Kärkipaikkaa liittyy jakamaan torstain todellinen yllätysmies Lorenzo Scalise, joka selvittää perjantaikin varsin tyylikkäästi 3 alle paarin. Johtokaksikkoa väijyy lyönnin päässä peräti 7 pelaajaa ennen nälkäisten suomalaisten jahtiryhmää. Kim Koivu siis 2 lyöntiä kärjestä, Antti Ahokas 3 ja Roope Kakko sekä Kalle Samoja 4. Eivätkä päivän suomalaisonnistujat ole vielä tässä. Oliver Lindell, Lauri Ruuska ja Niklas Helberg selvittävät kaikki perjantain kierroksensa 68 lyönnillä ja läpäisevät -3 asettuvan katin. Viikonlopun ratkaisukierroksille jatkaa 61 pelaajaa, mukana hienosti 7 suomalaista. Historian kahdessa ensimmäisessä Vierumäen Challenge-turnauksessa ei suomalaispelaajia kärkikymmenikössä nähty, mutta nyt tilanne vaikuttaa kisan puolivälissä huomattavasti toiveikkaammalta. Ja lauantain aamuryhmissä mallia maamiehilleen näyttää Niklas Helberg, joka pelaa Vierumäellä kisajärjestäjän villillä kortilla. Oli ihan hyvä tulos kyllä. Tiesit, kun pääsi aamulla ihan ensimmäisten joukossa pelaamaan, niin oli vähän pehmeämmät greenit. Et se jees. Kyllä toi tuuli tuossa nousi aika nopeasti joka tapauksessa, mutta vähän pehmeämmät pinnat, niin ne pystyi kyllä hyödyntämään. Ihan hyvä päivä. Hyvä jatkaa huomiselle vielä tästä. Niin, olosuhde on katsojille ihan tänne. Minkälaista se on pelata? Hauska on pelata kotimaassa, kun keli suosii ja kenttä on hienossa kunnossa, niin kyllä tästä nautti. Helberg venytti mukaan päätöskierroksille perjantai 2 viime hetken birdillään ja jatkaa samaan malliin uuteen päivään. 67 lyönnin kierros kestää vertailun kisan kärkipelaajienkin joukossa. Kärjestä puheen ollen, Kim Koivu tekee 10. sijalta vahvaa nousua turnauksen voittotaisteluun. Etuisi 4 alle ja päätöstiille tullessa Koivun kiikarissa on jo kisan kärkitila. Oikealle karkava avaus ehtii kuitenkin jo säikäyttää. Joo, lähti oikealle avaus. Ihan ok avaus, mutta tuossa puuhu. Kimpos vasemmalle hirveä jäkä kävi siinä, sitten ihan tasainen laaja. Ja siitä sitten löytiin rauta 3. Vähän kävi huono tuuri, oli siellä ihan lipas kiinni puoliksi ekuna. Eli niinku siellä hiekan alla vähän. Niinku, sitten siitä löytiin vähän semmoinen toivotaan lyönti, että saataisiin niinku pallo edes ulos bunkkerista. Jollain keinoin saatiin se ulos ja sitten jotenkin putti piti laittaa kohti, otti pannuun. Siinä oli aika paljon väkeä. Se oli kuitenkin kaikki näiden käytön jälkeen varmaan aika hieno päätös tälle koko päivälle. Oli. Tosi kiva lähteä huomiselle pelaajaan. Nyt mennään vähän ottaa easy valmentaja ja kärjää muutaman kaverin kanssa tuonne kämpille. Eiköhän hyvä tule huomista. Birdin voi tehdä monella tapaa. Koivu tänään 6 alle ja 3 päivän jälkeen tuloksella -15 jaetulla kärkipaikalla. Iskussa on myös Antti Ahokas. 6. väylän lähestyminen on lähes klassikko jo laskeutuessaan. Koivun tapaan Ahokas takoo kierroksen läpi 66 lyönnillä ja lähtee ratkaisupäivään vain lyönnin kärkeä perässä. Kärkikymmenikköön nousee vielä 3. suomalainen. Kalle Samoja taistelee päivän muutamasta takaiskusta välittämättä 5 alle paarin ja on 3 kierroksen jälkeen 9. -12. Kärjen suomalaisrintamaan onnistuu hivuttautumaan päätösreijän eaglillään Scotti Robert McIntyre. Turnauksen ykkösamatööri Lorenzo Scalise joutuu aavistuksen luopumaan asemistaan, mutta matkaa kärkeen on yhä vain 2 lyöntiä. Ennakkoon rummutettu Oliver Wilson pelaa Koivun ja Ahokkaan ohella 3. pelaajana päivän 6 alle ja kiilaa myös kärkikymmenikköön. Suomalaisten tuloslistaa kelpaa 3 pelipäivän jälkeen esitellä. Kärkikymmenikön takana Roope Kakko jakaa sijaa 14, 30 pykälää tuloslistalla kivunut Niklas Helberg sijaa 17. Myös Lauri Ruuska ja Oliver Lindell kohentelivat vielä osakkeitaan ennen päätöspäivää. Vierumäen Cook-kentällä Challenge Tourin osakilpailua pelataan nyt siis 3. peräkkäisenä vuonna. Kuluva kesä on ollut aiempiin verrattuna poikkeuksellisen kuuma ja kuiva, ja se on näkynyt hikikarpaloina myös kenttämestarin otsalla. It's been pretty hard, yeah.
We've had to keep the course constantly damp all the time, and the irrigation's always under pressure to perform correctly. We have to, the seeds that we put into the greens are drying out all the time because of the scorching sun. But I'd much rather this way than the previous year. When you have no sun, grass doesn't like to grow. Strachan tiimeinen on kuitenkin tänäkin vuonna kerännyt kiitosta kenttien pelikunnosta, eivätkä turnausjärjestelyt muutenkaan ole jättäneet moitteen sijaa. Ollaan tehty paljon työtä tämän tapahtuman eteen ylipäänsä. Sellainen vuoden puristus aina kerrallaan. Saatiin hyvin kumppaneita mukaan, ollaan valmistauduttu ja tehty asioita myös sillä silmällä, että saadaan yleisöä paikan päälle. Markkinointikin on sillä saadaan varmasti onnistunut. Ja jo torstaista lähtien oli hyvin porukkaa paikan päälle. Ja sitten tietysti kaikkana kruununa se, että suomalaisgolfarit pelaa niin älyttömän hyvin, niin sehän kiinnostaa urheilukansaa ja he saapuivat paikan päälle. Ja tätähän kansa oli saapunut katsomaan vuoden 2018 Vierumäki Finish Challengein mestaruustaiston huipentumista. Päätöspäivän kärkiryhmässä Antti Ahokas 14 alle paarin, Robert McIntyre ja Kim Koivu miinus 15 mieheen. Samalla kun viikonlopun ensimmäinen kunnon saderintama tummentaa taivaan, käy kentällä pian selväksi, että muilla haastajilla ei mestaruuskamppailuun ole enää asiaa. Vaikkei Ahokkaan hymy muutamasta vesipisarasta hyydykään, joutuu hänkin taipumaan voittotaistosta, kun lappeenrantalaisen avauslyönnit eivät tahdo löytää väylille. Ahokas kuitenkin taiteilee päivän kaksi alle, muun muassa tämän 16 väylän lähestymislyönnin turvin, ja on loppusijoituksissa mainiosti neljäs. Kilpailun voittotaistelusta muodostuu lopulta upea jännitysnäytelmä. Koivu ottaa ensimmäisenä komennon ja takoo seitsemälle ensimmäiselle reijälle 5 birdiä. Kaulaa tässä kohtaa McIntyreen jo 3 lyöntiä. Pitkälyöntinen ja varmakätinen Scotti ei kuitenkaan pienistä hätkähdä, vaan iskee välittömästi vastapalloon. Birdie 8:lle, Eagle 9:lle ja takaisin klubitalolle käännyttäessä virkut vielä väylille 12 ja 13. Kun Koivu sortuu 4:14 päivän ensimmäiseen bogiin, joutuu suomalainen yhtäkkiä takaa ajajaksi. 4 viimeisellä väylällä on palattava birdie kantaan. Ensimmäinen yritys heti 5:14. Vastaavan mittainen birdie putti 6:14 ei tuota sekään toivottua lopputulosta. Seuraavalla par kolmosella kumpikaan kärkipelaajista ei avauksellaan hivuttele lippua. Tämä alkaa kuitenkin olla jo Koivun viimeinen oljenkorsi, 7-metrinen birdie putti. 18. McIntyre hankkii itselleen vielä mestaruusputin, mutta ei onnistu hyödyntämään mahdollisuuttaan. Niinpä turnausvoitosta on edessä päätösväylän uusinta. Jännitys viimeisen viheriön ympärillä tiivistyy entisestään, kun Koivu pyrkii uusinnassa rohkeasti väyläpuulla kohti lippua, mutta päätyy bunkkeriin. McIntyre joutuu tyytymään jälleen paariin, joten Koivu hankkii tällä upealla bunkkerilyönnillä itselleen mestaruusputin. 3 metrin päässä odottaa uran toinen turnausvoitto ja vajaan 29 000 euron palkintoshekki. Oltiin koko ajan johdossa, mutta sitten Robert tuli ohi siinä 14, kun tein itse virheen. Sitten lopussa tietenkin oli aika jännä, kun ajattelin, että kaveri laittaa ihan varmasti sen suoraan ylämäkiputin sisään. Mutta jättiin lyhyeksi, niin päästiin playoffiin ja sitten otettiin siitä onni omaa käteen. Ja tällä kertaa otettiin pysty kotiin. Mutta sä nousit rinnalle siellä 17 sillä upealla pirkkuputilla. Siinä oli muutama jo lähellä ennen sitä, oliko se nyt tai ei koskaan? Kyllä se vähän niin oli, että se piti oikeastaan laittaa sisään. Että jos haluaisi, että on niin kuin hyvä mahdollisuus voittaa tämä kilpailu, että muuten vähän liian tiukaksi meni. Että kyllä oli makea laittaa siinä, että kukaan oli tosi paljon ihmisiä katsomassa ja tukemassa. Niin ei ole mitään hienompaa kuin Suomessa tehdä semmoisia. Ei, siinä oli tosiaan monia käänteitä myöskin ihan olosuhteiden puolesta päivän varrella. Minkälaista henkistä peliä tuossa käydään ja matchataan kaveria, että kuinka se kaikki nämä käänteet kestää? No kyllähän me ollaan hyviä kavereita, kaikki täällä näin, no, suurin osa tietenkin. Jotkut ei nyt ehkä tule toistaiseksi toimeen, mutta mä tuun suurimpia osankaan toimeen. Niin kyllä mä siinä 17 semmoisen katseen annan, kun mä laitan sen sisään, että tää tullaan. Kyllä se ihan hauskaahan se on, että ei tässä mitään niin liian totisi olla, mutta
kun kaikki haluaa kuitenkin voittaa. Ja sä sen voiton tänään otit. Kuinka iso merkitys tällä voitolla on noin suuremmassa mittakaavassa? Tietysti tietää myöskin rankingia ja ensi vuotta ajatella hyvää. Niin, no nyt on se niin kuin, aika varmasti jo Euroopan torille kortti ensi vuodeksi. Ja, tota, niin pystyy vähän ehkä suunnittelemaan asioita paremmin tästä eteenpäin. Nyt voi ehkä pelaa sit vapaammin vielä loppukauden. Et tietenkin silloin se olisi tärkeää, että olisi niin kuin viiden joukossa siinä rankingissa niin kuin vuoden loputtua. Että sitten olisi vielä parempi kategoria kuin että jos se olisi vaikka 14. Mutta tällä on tosi iso merkitys tietenkin. Et nyt ei oikein pysty sanoa, mikä merkitys sillä on, kun on ihan muut ajatukset mielessä. Koivu kipuaa voitollaan Challenge Tourin ranking neloseksi ja on jo hyvin lähellä paikkaa pääkiertueelle kaudelle 2019. Vierumäen suomalaismenestyksen täydentävät Ahokas sekä jaetulle viidennelle sijalle yhdessä neljän englantilaispelaajan kanssa päätyvä Kalle Samoja. Vaisusti turnauksen startannut Oliver Lindell napsii sunnuntaina jälleen sijoituksia 68 lyönnin kierroksellaan ja jakaa lopputaulukossa sijaa 25. Lauri Ruuskan ja Niklas Helbergin koneet sen sijaan hyytyvät jaetulle sijalle 46. Kokonaisuudessaan viikonlopun suomalaismenestys hakee kuitenkin vertaistaan haasteja kiertueen historiassa. Vierumäki Challengen voittomalja jäi siis tänä vuonna hienosti Suomeen, mutta turnauksen kaikki kolme hoolin VAM-palkintoa jäivät pokkaamatta. Ei se mitään, jää jotain meille muillekin. Historian kolmannen Vierumäen Challenge-turnauksen voi todella sanoa kruunanneen kuluvan golfkauden, mutta palaako kiertue kentälle vielä kesällä 2019? No tulevaisuus on sillä silmällä auki, että kyllähän siellä lyijykynällä pieni merkintä on Challenge Tourin ensi vuoden kalenterissa, että kilpailu täällä jatkuu ja nyt sitten tietysti on tilinpäätöksen aika tämän tapahtuman suhteen. Käydään hallituksessa asiaa läpi ja mietitään sitten, että onko tapahtuma järkevää jatkaa ja niin poispäin, että kyllähän ne taloudelliset reunaehdot pitää täyttyä, että voidaan kilpailu täällä jatkaa ja sitä pitää, mutta kyllä mä uskon, että meillä on hyvä mahdollisuus siihen.